Hei, minä olen Pauli Liikala Rajatietotelevisiosta. Olemme käynnistämässä ohjelmasarjaa nimeltään Paulin pakeilla. Minä kutsun tänne mielenkiintoisia henkisiä tuttavini, johon olen törmännyt omalla henkisellä polullani. He tulevat kertomaan omista kokemuksistaan ja näkemyksistään. Odotettavissa on mielenkiintoisia ohjelmia. Tervetuloa katsomaan. Kiitos. Tervetuloa Rajatieto-televisio-ohjelmaan. Minä olen Pauli Liikala ja tämän ohjelmasarjan työnimi on Paulin pakeilla. Ensimmäinen vieras Paulin pakeilla on Alexander Jalo. Tervetuloa. Kiitos, Pauli. Sinulla on monia mielenkiintoisia kertomuksia. Kerrotko ensin nimesi tausta? Niin, siis Alexander Jalo on mun kirjailijanimi ja mä haluan sillä myöskin esiintyy, koska se on, mitä mä sanoisin, niin kuin luontainen tai julkisuushahmo. Mutta se tarina on niin kuin meidän suvussa. Ja mun isän äidin isä oli nimeltään Kustaa Korhonen. Ja hän sitten pelasti tsaari Aleksanteri II:n hengen, niin sanotusti took the bullet. Siitä sitten tsaari antoi Kustaalle uuden sukunimen, josta tuli sitten Jalo. Hän sai myöskin sitten puolison, mutta ei puolta valtakuntaa valitettavasti. Se olisi ollutkin aika laaja. Se olisi ollut aika laaja. No ehkä se oli parempi niin. Ja sitten he sai sitten yhden tyttären, Annan. Ja koska nainen ei voinut sitten kantaa sukunimeä Jalo, niin sitten he antoi kaikille pojilleen sitten toiseksi nimeksi Alexander. Ja niinpä sitten isäni antoi mulle toiseksi nimeksi Alexander ja mä oon antanut sitten, tai me ollaan annettu meidän yhdelle tyttäristä sitten toiseksi nimeksi Alexandra. Kyllä, sillä kyllä. Se nimi sitten kulkee suussa. Eli Alexander Jalo tulee historiasta. Sä kerroit, että olet kirjoittanut kirjoja. Mitä ne kirjat käsittelevät? Joo, mä oon kirjoittanut trilogian, joka nyt ensimmäinen osa on ilmestynyt englanniksi Amazonissa, mutta se tulee suomeksi. Ihan pian se on itse asiassa käytöstä katsoen niin kuin painamista vai valmis. Ja sen nimi on Jäljet. Mutta mä oon kirjoittanut myöskin kaksi jatko-osaa. Se on niin kuin periaatteessa valmis koko paketti. Ja toinen osa on Siirrot ja kolmas on Valo. Mistä ne kertovat? No siinä on jännitysjuoni on tämmöinen runko. Samat henkilöt ja se jännitystarina jatkuu niin kuin alusta loppuun, mutta sitten siihen on upotettu erilaisia tietopaketteja, niin se on niin kuin voisi sanoa, että siinä on piilotettu informaatiota enenemmissä määrin ja niin kuin kirjan nimetkin saattaa jotain antaa. Kyllä, kyllä. Niin kuin vihje siitä, niin viimeinen osa sitten on enemmän henkimaailman asioita. Se on itse asiassa viimeinen osa sitten kertoo henkisestä tieteestä, teknisestä teknologiasta. Ensimmäinen osa on vielä puhtaampi jännitystarina, että se niin kuin tavallaan etenee. Sillä se koukutat lukijat. Se on vähän niin kuin ajatus, että se olisi helpompi lukea. Kyllä, kyllä. No mistä sait idean tämmöisen kirjasarjan tekemiseen? No se voi sanoa, että se tuli jostain. Että kyllä. Että ei se ole niin kuin mitenkään, niin kuin monet asiat ei vaikka kuvittelee, että mä keksin jotain, niin ei sitä kuitenkaan keksi. Et kyllä se on niin kuin intuitio, jonka se tulee korkeimminen, mikä se nyt onkaan sitten. Niin jos, se vaan yhtäkkiä on ihan selkeä, että näin mun pitää tehdä. Antti Tuuri on sanonut, että on olemassa ideoiden maailma, johon no kaikki voivat kytkeytyä, niin päteekö tämä sinulle? Mä uskon, että mulla on paljon itsellä sit kokemuksia ja on kuullut oikealta tiedemiehiltä, miten he ovat niin kuin saaneet oman mullistavan ideansa, se tulee tuolta jostain. Kyllä, kyllä. Sä mainitsit tuossa aikaisemmin korkeimman minän. Sulla on jotain kokemuksia lapsuudesta. Kerrotko niistä? Joo, se on itse asiassa aika en dramaattinen, mutta vaikuttava kokemus, koska mä muistan sen ihan kirkkaasti, niin kuin kaiken mitä siinä ympärillä, mitä tapahtui. Mä olin noin
oli just viisi täyttänyt, et hyvin nuoria. Ja mä olin yksin leikkimässä pihalla ja yhtäkkiä niin mä tiesin, että mä keskustelin Jumalan kanssa. Nyt mä sanoisin, että se oli mun korkein minä, mutta silloin lapsena mun se oli itsestään selvää, että mä puhun Jumalan kanssa. Ja mun tuli äärettömän niin kuin hyvä olo. Ja sitten mä muistan, kun mä vakuutin, että sä voit luottaa muuhun. Ja se oli se niin kuin sanoma, mikä mulle jäi. Ja sillä mä oon niin kuin tullut tähän päivään asti. Ja mä en, niin kuin, se ei johtanut siihen, että mä olisin mitenkään hakeutunut kirkkoon tai että musta olisi tullut niin sanotusti hihuli, että mä oon enemmänkin ollut hörhö aina. Mutta siis oon kirkon jäsen ja pidän itseäni kristittynä, joskin mun agnostikko ystäväni sanoi, että hänestä mä oon kristitty buddhisti. Koskaan en ole mitään buddhismia lukenut, mutta yksi buddhismin opettaja sanoi mulle kerran, kun hän kuunteli mun esitelmää tai luentoaiheesta, olemmeko olemassa, niin hän sanoi, että ne on ihan samoja oppeja, mitä heillä on. Kyllä, kyllä. Mistä asioista te keskustelitte Jumalan kanssa tai oman korkeimman minäsi kanssa? No se oli loppujen lopuksi siis intuitiivinen keskustelu, että se oli niin kuin loppujen lopuksi yllättävän lyhyt. Että se oli niin kuin, että mulla on kaikki hyvin ja mä vakuutin sen, että muuhun voi luottaa. Se ei kauaa kestänyt. Että se oli niin kuin, tämä oli suurin piirtein se keskustelu. Kyllä, kyllä. Mutta se oli ihan selvä. Enkä mä tiedä, mistä se tuli ja miten 5-vuotias voi edes keksiä semmoista. Että... Keskustelitko vanhempiasi kanssa siitä? En. Se mä kesti, mä sanon, kesti 40 vuotta ennen kuin kenellekään kerroin sitä asiasta. Että se oli ihan mun oma juttu. Että... Kyllä, kyllä. Oletko lukenut kirjasarjan Keskusteluja Jumalan kanssa? Joo, kyllä. Itse asiassa olen lukenut ja tämän oman kokemuksen perusteella, niin mä uskalsin lukea sen. Sanotaan, että ennen suhtautunut skeptisesti. Ja siellä on paljon sellaisia asioita, mitä sitten taas niin kun mun muiden kokemusten kautta niin kun tieteen ja henkisyyden yhdistämisessä, niin mä saan hyvin pystyn allekirjoittamaan ne asiat, mitä siellä mainitaan. Että. Kun kaikki katsojat välttämättä ei tiedä, että mitä korkeammalla minällä tarkoitetaan henkisissä piireissä, niin avaatko vähän omaa käsitystäsi? No siis tämä nyt on kysymyksessä mun oma käsitys, että kun puhutaan hengestä ja sielusta, niin sielu on itse asiassa äärettömän iso, että meillä on niin kuin monta elämää koko menneiden elämien kirjoja, tulevien elämien kirjoja ja rinnakkaisten vaihtoehtojen kirjoja, kaikki ne on yhdessä. Ja korkein minä on se, joka ikään kuin, niin kuin voisi sanoa, että hallinnoi sitä kaikkea, mutta se on myöskin se ykseys kaikkiin muihin, että en mä osaa sitä sen paremmin määritellä. Että. No se ajatellaan, että me ollaan täällä kuitenkin tässä fyysisessä kehossa ja fyysinen minä on tässä nyt kuvattavana meiltä molemmilta, niin mikä prosenttiosuus sillä korkeimmalla minällä on tästä? Tai toisinpäin, että mikä on tämä fyysisen minän osuus? No fyysinen minä on aika siis nyt siis meidän siis tämän fyysisen kehon niin kuin kokemus on se, että tässä on kaikki. Mut sitten taas niin kuin voisi sanoa, että niin kuin helikopterin näkymä tästä on ihan toinen, että tämä on niin kuin vain ihan äärettömän mitätön osa kaikkia. Mut se, että jokainen meistä voi kokea sen korkeamman minän, kun vaan avautuu sille, että se on se intuitio, joka mahdollistaa sen yhteyden. Että. Kyllä, kyllä. No mikä on sun keino saada yhteyttä omaan korkeampaan minään? No monet käyttää meditointia. Mulle meditointi on niinku luontaista silleen, että mä hiljenen itsestään, jos mulla on vaan siihen niinku tilaisuus, että se lähti jo lapsuudesta itse asiassa sillä tavalla, että kun mä katsoin tuulessa heiluvia puita, ja se tapahtui jostain syystä aina niin kuin puiden kanssa, niin mä huomasin, että mä rupesin niin kuin siirtymään jonnekin.
en tiedä mitä tapahtui, mutta mä aina pelästyin, että mä en pääse takaisin. Että mä täysin, että mä lähden nyt kehosta jonnekin. Meidän just kysyä, että oliko se kehosta poistumisilmiö? Joo, ei sillä tavalla. Mä tiedän että tunnen ihmisiä, jotka on oikeasti niin kuin kokenut sen, että sä katsot ulkoa tai ylhäältä päin itse asiassa, mutta mä en päässyt niin pitkälle, koska mua alkoi aina pelottaa. Kyllä, kyllä. Ja se pelko sitten teki sen, että ne kokemukset lakkas. Ja kun olet miettinyt näitä asioita syvällisesti, niin mikä sun käsitys on, että mikä osa silloin kehosta poistuu, kun jos ihminen poistuu kehostaan? No joo, siis oikeastaan fyysisesti ei mikään. Siis tietoisuushan ei ole se ei ole ikään kuin, mikään fyysinen henki meidän kehossa, vaan kyse on niin kuin, sitä ei voi materiaalisesti määrittää, koska se yhteys on koko ajan olemassa, mutta se ei ole niin kuin mikään. Mutta tarkoittaako se, että se tietoisuus poistuu kehosta, että kehon rajat ei sitä mitenkään sido? Niin siis joo, siis tietoisuusyhteys katkee tavallaan, niin kuin, kun se kehoaan jää, niin kuin jos sä koet sen kehosta irtautumiskokemuksen, niin kehoaan jää henkiin. Kyllä, kyllä. Mutta se ei ole tietoinen se keho sillä. Et tavallaan voisi kuvitella, että joku poistuu, mutta mä en määrittele sitä sillä tavalla, että sulla on joku mitattavissa oleva henki, joka lähtee. Eli kehon toiminnot jatkuu ihan normaalisti, mutta tietoisuus. Kyllä, joo, voi olla, että ihminen ennen pitkään kuoli sitten, mutta eihän ihminen kuole siihen, kun joku on kokenut kehosta irtautumisen ja sitten on palannut siihen, niin se keho suinkaan kuollut siinä välissä. Kun vaihdamme viestejä ennen tätä haastattelua, kerroit, että myöhemmin olet sitten vastapuolinkin kanssa keskustellut. Niin, joo. Se oli pelottava kokemus. Että kun oli keskustellut Jumalan kanssa pienenä, niin sitten minulla oli sellainen vaihe sitten teiniässä, että mä olin, niin kuin, todella kiinnostunut lukea Raamattua. Ja tein sitä sitten niin kuin itsekseni. Että mä olin jopa itse hetken kävin, kun ystävät meni mukaan tämmöiseen amerikkalaisen herätysliikkeeseen, sen navigaattorit nimeltään, ja sitten he sai mut sitten houkuteltua mukaan sinne, ja kesti vajaa 3 kuukautta, kun mä totesin, että mua vaan niin kuin ahdisti, että se ei niin kuin sopinut mulle ollenkaan. Ei sen takia, että siellä olisi ollut mitään vikaa, mutta se ei vaan ollut mua varten. Mutta niihin aikoihin mä sitten aktiivisesti luin Raamattu muutenkin, ja sitten mulla tuli semmoinen ylpeyden hetki, että mä aloin niin kuin ikään kuin pilkkaa pimeitä voimia siitä, että mua niin kuin turha yrittää houkutella, että mä oon niin vahva tai kaikkea muuta. Ja siitä tuli niin käsittämätön kokemus. Mä niin oikeasti fyysisesti kuvittelin kuolevani. Kyllä, kyllä. Ja silloin mulla oli pakko niin kuin rukoilla apua, että mä selvinsin. Ja se auttoi. Mutta se oli todella pelottava kokemus. Se oli ihan oma ylpeä. Mistä sä sait päässä ruveta pilkkaamaan? En tiedä. Siis se oli, niin kuin sanoin, ylpeyttä ja kuvitelma siitä, että mä oon jotenkin niin kuin kaiken yläpuolella. Mut sehän on vain. Oletko ajatellut myöhemmin, että se oli jonkun tason kokeilu sulle? Voi olla. En osaa sanoa. Että mielellään sen jälkeen mä unohdin sen. Kyllä, kyllä. No miten se henkinen kehitys siitä jatkui? No sitten oikeastaan, siis mä oon elänyt hyvin niin kuin, mitä mä sanoisin, maallista elämää. Siis silleen, että jalat maassa ja aktiivisesti urheilu, kilpaurheilu harrastanut. Ja sitten mä menin opiskelemaan ja työelämään ja niin edespäin. Mä olin pitkä liike-elämässä mukana. Kyllä, kyllä. Että oli niin kuin tavallaan se henkisyys oli semmoisen uteliaisuutena taustalla. Mä luin hirveästi ja hain niin kuin tietoa ja niitä kokemuksia, sitten niin kuin omia kokemuksia ei ollut, kunnes sitten oikeastaan vasta, voisi sanoa noin 10 vuotta sitten, kaikki niin kuin levähti auki, että sitten rupesi niin kuin yhtäkkiä niin kuin löytämään asioita ja siitä se oikeastaan niin kuin sit tää mun prosessi on alkoi. Sillä kun mä lopetin itse asiassa niin kuin työni, niin mä olin osakkaana, että mä pystyin myymään osakkeet ja aloittaa niin kuin
vapaamman taiteilijan elämää? Se mainitsi niissä viesteissä, että se on 9 henkeä ja 3 olet jo käyttänyt. No mä luulen, että mä oon käyttänyt kaikki 9. Ja nekin on tämmöisiä niin kuin henkisiä kokemuksia. Ensimmäinen oli siis 1-vuotiaana, kun mä työnsin sormeli pistorasiaan. Ja se toi mulle muistikuvan siitä, että mä muistan sen hetken. Vain sen, varmaan sen sähköiskun takia. Mutta suurimman osan hengistä mä menetin sitten noin 18-20 välissä. Ja useimmiten autolla. Ja niitä on useampia ihan käsittämättömiä juttuja. Osasta mä en muista mitään. Että on niin kuin, just ennen kuin on tapahtunut, niin filmi on katkennut. Ja kun se tilanne on ohi, niin mä oon jollain ihmeen konstilla selvinnyt. Kyllä, kyllä. Mutta sitten se, mikä mä muistan, niin se on oikeastaan kaikkein unohtumattomien elämys. Ja siinä oli semmoinen tilanne, että mä olin semmoinen vanha eskortti, jolla mä sitten ajelin. Ja oli syksy, oli vähän ruvennut pakastaa jo. En ollut vielä ehtinyt vaihtaa talvirenkaita. Mä tulin Mekeliinin katua kohti niin kuin Hietaniemen hautausmaata ja varmaan oli semmoinen 80 kilsaa tunnissa vauhtia. Ja pikkusen yli nopeasti. No ehkä nyt siihen ihan aikaan niin kuin itse asiassa nopeat rajoitukset oli paljon ylemmät. Kyllä, mutta kuitenkin. Ja mä näin kaukaa, että sen liikennevalojen rytmin. Ja, silloin oli jo niin kuin liikennevalot siinä Hietaniemen hautausmaan kulmassa. Ja sitten mä vaan laskin siitä päästäni, että okei, että se vaihtuu vihreäksi ennen kuin mä tuun. Ja siinä meni auto ja niin kuin tuli kääntyi niin kuin sinne hautausmaalle päin. Ja niinhän se vaihtui vihreäksi. Mutta sillä hetkellä, kun se vaihtui vihreäksi, niin ne autot pysähtyi liikkumasta. Koska se tuli ruuhkaa ja siinä on yhtäkkiä autojono edessä. Eli seinä autoja ja mun vauhti on se 80. Ja no sittenhän mä rupean painamaan jarrua ja sillä hetkellä mä muistan, että ai niin, mulla yksi pyörä jarruttaa, että mä olin unohtanut huollottaa ne jarrut. Ja auto kääntyi saman tien poikittain. Ja silloin mun kontrolli siitä tilanteesta katosi. Mä olin niin kuin matkustajana siinä mukana. Ja mä muistan, kun auto lähti sivuluisuun, jolloin mä painoin kytkintä. Ja sit se auto niin kuin meni, lähestyi sitä automuuria, jolloin just oikealla hetkellä painoin kaasun täysille. Että se auto lähti niin kuin kohti sitä muuria, mutta se oli just semmoinen hikisesti automentävä rako, mihin mä ajoin sen auton. Ja kaikki tapahtui niin hitaasti. Mä muistan, kun mä katsoin sitä tilannetta, siinä oli niin kuin Mersu, jossa oli kuski paikalla, joka katsoi niin kuin aivan kauhuissa, että mitä tässä tapahtuu. Ja se pyyhki meni sille niin kuin, siis todella hitaasti näin. Ja mä katsoin sitä Mersu-kuskia ja mä ajattelin, että nyt mun pitää... Mä en saa menettää kasvoja. Mun pitää niin kuin näyttää siltä, että tämä homma on hallinnassa. Ja mä hymyilin hänelle ja ajoin sitten reiästä läpi. Ja odotin koko ajan, että nyt rysähtää tai jotain tapahtuu. Ja. Ei mitään. Ja kun mä pääsin ohi, niin mä painoin jarrua sille verran, että se auto suoristui ja taas kaasui. Ja sitten mun rupesin vapisemaan. Ja mitään tästä mä en tehnyt itse. Tai siis tein, mutta se ei ollut mitenkään... Niin kuin, kokemuksen tai tarkoitatko sinä, että sinulla oli varjellus mukaan? Silloin oli ihan varmasti. Siis en osaa selittää, miten se on edes mahdollista, mutta niin vaan tapahtui. Että. Kyllä, kyllä. No, oliko sinulla muita tämmöisiä läheltä piti tilanteita? On jo. Siis kerran ajoin taaskin niin kuin fiksuna niin 100 kilsaa tunnissa metsään, semmoiseen kivikkoiseen metsään. Siinä filmi katosi, mutta mä oon jälkeenpäin päätellyt, että mä oon osunut ensimmäiseen kiveen ja lentänyt sen koko metsikön yli ja pudonnut takaisin tielle, koska se etupyörä oli niin kuin tämän näköinen sen jälkeen. Ja iskarit oli mennyt, mutta mitä muuta ei tapahtunut, ei autolle eikä muuta. Sulla oli siinäkin varjaus mukaan. Niin, enkä mä ymmärrä nyt jälkikäteen, että miksi. Mutta ehkä sitä 18-20-vuotias kuvitteli olevansa kuolematon. Että. Kyllä, kyllä. Ja siis kerran armeijassa sille mä en voinut itse mitään, että mä putosin jäistä läpi. Et me oltiin niinku viemässä, mä olin tuolla rannikkojääkäreissä Upiniemessä, ja me oltiin viemässä sitten jonnekin ulkosaareen 20 asteen pakkasessa niinku radioasemaa, ja mä olin siellä lumikelkan perässä, mulla oli siis reppuselässä 10 kilsan radio kaulassa, ja sukset jalasta ja kaikki varusteet, ja rynkkykiviä jossain. Ja sitten kun mä vedettiin, niin yhtäkkiä mä näin, että jää mustui ympäriltä. Se on mun viimeinen muistikuva. Yeah.
Ja seuraava muistikuva on se, että mä oon rannalla. Ja tota niin, en mä tiedä mitä siinä välissä tapahtuu. No kertoiko ne kaverit, että nostivat sinut vai? No, ja sitten, no tähän liittyy semmoinen niin kuin julkisuuden henkilö, että mä en viitti kertoa sitä koko tarinaa, mutta ei hän kertonut mitään, koska se oli hänelle, hän oli tota niin upseeri, niin kyllä, kyllä. Se oli hänen virheensä. Kyllä, kyllä. Mutta niin kuin sanottu, niin jotain ihmeitä siinäkin tapahtui, että näitä on ollut sitten. Sä kerrot myös, että sä oot lukenut paljon kvanttifysiikasta, että mikä siinä sua kiinnosti ja innosti. Joo, no oikeastaan se on semmoinen vaihe, mikä sitä alkoi tulla näitä niin kuin henkimaailmakokemuksia, niin kuin uudestaan niin kuin omia kokemuksia. Ja tämä oli noin, miten mä sanoisin, tämä oli itse asiassa vuonna 2000, joo, se oli 2012. Joulukuussa oli tämä kokemus. Ja sitä ennen oli ollut jo kaikennäköisiä juttuja. Mutta tässä kävi silleen, että mä olin, siis mua kiinnosti tietysti kaikki tiede, ja luin mahdollisimman paljon, mutta sitten mä heräsin yöllä, ja mua närästi kauheasti. Mä menin hakemaan sitten Samariini keittiöstä, siinä matkalla sitten poikkesin WC:hen, ja kaikki oli ihan ok. Palasin sänkyyn, ja sillä hetkellä, kun mä niin kun vedin peiton päälle, niin mä alkoi palata ihan järkyttävästi. Ja siis mä olin niin kun, siis varmaan niin kun tunnin siinä horkassa vapisin, kunnes vaimo heräsi, ja hän meni hakemaan kuumemittariin, ja mä mittasin kuumeen, niin mulla oli 40,2 astetta kuumetta. Ja se tuli sekunneissa. Kyllä, kyllä. Siis se, niin kun, olisin mä huomannut sen varmaan siellä veskissä, jos mulla olisi ollut kylmä, mutta tämä oli niin kun, käsittämätön kokemus, ja sitä kesti aamuun asti. Yhtäkkiä se kuume vaan rupesi laskemaan, ja puolen päivän mennessä mä olin ihan kunnossa. Ei mitään muita oireita, ei siis lihassärkyä, ei nuhaa eikä mitään. Siis, sitten mä olin ihan terve. Mutta sillä poikkeuksella, että sitten mua alkoi kiinnostaa kvanttifysiikka ihan älyttömästi. Ensimmäisessä, mitä mä tein, niin mä rupesin lukemaan kaikki mahdollisen kvanttitietokoneesta. Yeah. Ja itse asiassa sen 3 kuukautta siitä eteenpäin, niin mä laskin, että mä luin noin 20 000 sivua tieteellisiä artikkeleita. Ja sillä, että mä luin noin 16 tuntia päivässä, 7 päivää viikossa, 3 kuukautta putkeen. Sulla taitaa olla aika hyvä lukun nopeus. Ei, normaalisti ei ole. Siis mä olen semmoinen, että mä luen kaiken kerran läpi, ja sit mä osaan sen. Mä luen niin hitaasti ja harkitusti ja mietin niitä. Tässä tapauksessa mä luin jotenkin silleen, mä en tiedä edes miten se tapahtui, mutta sitä vaan niin kuin ikään kuin luki ja sit samalla imuroi kaiken siitä. Ja mullakin on kuitenkin niin kuin diplomi-insinöörikoulutus, niin ennen sitä kokemusta niin ei mulla ollut mitään asiaa lukea. Niin, siis en mä olisi jaksanut, siis enkä mä olisi varmaan ymmärtänytkään. Kuulosti kyllä aikamoiselta urakalta. Niin, kyllä, joo. Et se on myös näitä kokemuksia, että en mä osaa niitä järjellä selittää. Että. Mikä se on niissä kvanttitietokoneissa kiinnosti? No sen voi lukea mun kirjasta, että se liittyy kaikkeen. Mutta siis, jos kerrot lyhyesti katsojille. Joo, niin, no se liittyy siinä mielessä kaikkeen, että kyse ei ole niin kuin, mulla on itsellä siis vielä niin kuin tietokonetausta, että mä oon niin kuin tämän klassisen tietokonemaailman kasvatti. Niin kvanttitietokoneessa kaikki toimii täysin eri tavalla. Kausaalisuus ei toimi, eli sulla ei ole ensin syy ja sitten seuraus. Kyllä, kyllä. Et se on niin kuin se maailma on ihan toinen. Ja itse asiassa kvanttitietokone on siinä mielessä oleellinen, että koko tämä niin kuin universumi on yksi suuri kvanttitietokone. Et sitä nyt on lyhyesti vaikea selittää, mutta kvanttilaskenta pitää niin kuin, olla joku käsitys siitä, että ymmärtää, miten voi niin kuin, todellisuus toimia. No, jos sanotaan, että perinteisessä tietokoneessa on vain nollia ja ykkösiä, niin mitä kvanttitietokoneessa on? Siinä on kubitteja, ne on nollia ja ykkösiä, mutta ne on molemmat yhtä aikaa. Että kyllä, se kyllä. On se ero. Että. Sä kirjoitit myös, että yksi sun unelmas tai peräti elämän tehtävä on kytkeä henkisyys ja tiede yhteensä. Joo, se on semmoinen, tämä on nyt niitä intuitiivisia kokemuksia, että
että joku ääni mun päässä sanoo, että tämä on mun tehtävä. Ja se, niin kun, se otsikko niin kun on se henkinen, tai itse asiassa ensin tuli ajatus henkisestä teknologiasta, mutta sitten siihen liittyy myöskin henkinen tiede, periaatteessa sama asia, mutta teknologia on se niin kun tieteen hyödyntäminen. Ja siinä ei ole kysymys niin kun laitteesta. Ja se on kysymys tietoisuudesta, tietoisuuden käyttämisestä samoihin asioihin kuin mihin me tarvitaan teknologiaa. Ja silloin niin kuin toinenkin nimi, mikä minusta aika jännä liittyen sun kirjoihin, sitä kutsutaan nimellä Alien Technology. Kyllä, eli aateeksi. Että siitähän niin kuin oikeastaan monissa ufoissakin on kysymys, on nimenomaan henkisestä teknologiasta eikä suinkaan materiaalisesta, että vaikka se ilmenee meille materiaalisena. No avaatko vähän katsojille, että mitä se tarkoittaa käytännössä? Se tarkoittaa sitä, että siirretään informaatiota sen sijaan, että siirretään. Että informaatiossa, siis kaikki materia on oikeasti informaatio. Niin sä voit siis meidän keho ja on informaatio. Kaikki lähtee niin kuin, panit niin pahan, että jos ajattelen ihmisen kautta tätä, niin meillä pohjalla on siis solu, jotka sitten niin kuin koostuu proteiineista sun muista. Ja se on se fyysinen keho. Ja sitä fyysistä kehoa rakentaa DNA. Ja DNA on jo itsessään on topologinen kvanttitietokone, joka ei ole niin kuin, kun kuvitellaan, että siinä on vain niin ne ohjeet, vaan siinä on itse asiassa niin kuin, se on ohjelmoitava tietokone, jota voidaan ohjelmoida, sitä jopa osataan jo ohjelmoida. Siis laserilla esimerkiksi voidaan siirtää informaatiota ja korjata DNAta. Kyllä. Niin mut se on vasta niin kuin tämmöinen kvanttimekaaninen taso. Ja se koko meidän niin kuin elinkaari, biologinen elinkaari, niin se on sitten taas niin kuin tämmöisessä niin kuin metatasossa, joka on niin kuin kvanttikenttä, joka sisältää sen informaatio, joka ohjelmoi sitä DNAta. Ja se kvanttikenttä, niin kuin se voi hahmottaa ikään kuin, niin kuin tämmöisenä kenttänä meidän ympärillä. Ja samalla tavalla kuin ihmisen voi rakentaa sen informaation kautta, niin samalla tavalla voi rakentaa minkä tahansa biologisen tai mekanisen. Tarkoittaako se käytännössä, että DNA:ssa on kaksi kerrosta, se toteuttava kerros ja sitten se ohjelmoitava? Se ei ole enää, siis DNA on se kuin mä sanoin, kvanttimekaaninen taso. Siinä on niin kuin rajallinen määrä vapausastetta, kun sitten kun tämä itse kvanttikenttä, siinä on rajaton määrä ja se ei ole mitään fyysistä enää. Kyllä. Mutta niin kuin sanotaan, kun en ole yhtään valmistautunut tekemään tästä lyhyttä esitelmää, niin se voi olla ehkä vaikea. Mutta samalla tavalla, jos niin kuin UFO, mä veikkaisin, että osa UFO-teknologiasta perustuu nimenomaan siihen, että se on se informaatio, joka siirtyy, ja se on se tietoisuus, joka siirtyy. Monet ei tarvitse edes mitään laitteita, koska ne voi siirtyä tietoisuudelle, niin kuin mekin voidaan. Kyllä. No minkä verran sä oot keskustellut tiedemiesten kanssa näistä asioista? No mulla on yksi ystävä, fysiikan tohtori, joka kutsui itseään hulluksi tiedemieheksi. Ja siihen liittyy tarina, mä voin kertoa sen. Kerro vaan. Niin, tämä 40 vuoden aikajana, johon liittyy 4 ihmistä ja synkronisiteetti siitä, miten nämä asiat kohtaa toisensa. Jaa. Niin tämä ei ole maailman helpointa tarina kertoa, mutta se alkaa semmoista kaverista nimeltä Jeff, joka asuu edelleenkin Chicagossa. Ja vaimoni tapasi hänet vaihto-oppilasvuonna Chicagossa ja näki hänet takapäin ja tunnisti heti, että on ihmisen mä tunnen, vaikka tietenkään fyysisesti tunnen. Yeah. Siitä seurasi se, että heistä tuli ystävät ei alkanut seurustelemaan, vaan siitä alkoi niin kuin elinikäinen ystävyys. Ja kun me mentiin naimisiin vaimon kanssa, niin mä opin tuntea hänet sit heidän kirjeenvaihtonsa kautta. Kyllä.
Ja sitten tuli mullekin se niin vahva yhteys, että mä ehdotin, että hänestä tuli sitten meidän nuoremman tyttären kummiseta. Yeah. Siitä vasta 2 vuotta myöhemmin mä sitten tapasin hänet, kun mä olin työmatkalla Jenkeissä. Tein semmoisen yhden lyhyen reissun Kanadaan ja Kanadasta vielä ensin takaisin Chicago kautta. Ja jäin sitten yöksi Chicago vain tavatakseni hänet. Ja sillä seurauksella että todettiin molemmat, että me ollaan niin kuin kauan kadoksissa olleet veljekset. Se oli niin kuin ihan semmoinen. Liittyykö tähän joku yhteen entinen elämä vai mistä mä luulen se? Näin. Mä en tiedä sitä, mutta se on niin, kuin niin vahva se yhteys, että se on ihan selvä, että joku tämmöinen yhteys. Mutta mä palaan tähän kaveriin myöhemmin. Niin, mitä sitten liittyy toinen ihminen, joka on tämä fyysikko Matti. Mä olin 2000-luvun alkupuolella, niin mä olin likkaamassa ruohoa pihalla ja sitten naapuri pysähtyi mun kohdalla ja sanoi, että saatko sä tuntee Matin? Koska kuulukaa Matista, joka asuu melkein naapurissa. Ja hän kertoi, että no joo, että Matti on saanut joltain upporikkaalta miljardööriltä kutsun kehittämään jotain kvanttitietokonetta Jenkkeihin. Mä tietysti rupesin heti ruksuttaa, että ahaa, että kukas tämä tämmöinen on. Ja mä otin hänen saman tien yhteyttä sitten vähän Mattiin ja meistä tuli ystävät. Ja istuttiin monta kertaa meidän saunassa muun muassa pohtimassa sitä, että onko aikaa olemassa, koska se kiinnosti mua. Ja sitten vaimon kanssa analysoi Bachin sellosviittejä, koska vaimo sitten on taas pianisti. Ja sillä tavalla meidän ystävyys läheni. Mutta sitten kerran mä satuin, tajusin, että mua oli kiinnostanut semmoinen aine, kun se on metalliryhmä, sitä kutsutaan ormeksi, tulee orbitally rearranged metal elements. Ja muun muassa kulta siinä muodossa on valkoista jauhetta. Kyllä, kyllä. Ja se oli kiinnostanut mua alusta, niin se oli jo monta vuotta, ja mä olin tutkinut ja tehnyt vaikka mitä tutkimuksia sen suhteen, tai siis informaatiohakuja. Ja kun mä tajusin kysyä Matilta, että ootko sä kuullut koskaan tästä? Kun hän on kuitenkin sitten niin kuin fysiikan tohtori, ja hän sanoi, että no joo, itse asiassa joku tuntematon amerikkalainen mies oli soittanut hänelle, ja pyytänyt häntä tutkimaan. No sitten hän oli tutkinut ja lähetti tiedot, että tyypillinen Matti, niin eihän hän ollut tainnut pyytää mitään rahaa siitä. Hän oli vaan tutkinut ja amerikkalainen oli ollut tyytyväinen, ja eikä hän tiennyt edes, kuka hän oli. No sitten mun rupesi niinku ruksuttaa, että hetkinen, mitä juttu tämä oikein on. Sitten kun mä olin lukenut, niin oli tupsahtunut esiin semmoinen nimi kuin Hal Puthoff, joka on myöskin fyysikko. Ja mä kysyin Matilta, onko hän kuullut tämmöisestä. Hän sanoi, no onhan kuullut, mutta en tunne sitä sen paremmin. No tämä Hal Puthoff on sitten kanssa liittyy tähän tarinaan. Nimittäin, mitä tahansa mä oon tutkinut, siis mistä mä oon kiinnostunut. Siinä ihan intuitiivisesti kiinnostunut jostain asiasta, niin kuin sanotaan vaikka kaukonäkö, joka liittyy tähän tietoisuuteen. Yeah. Niin Hal Puthoff oli se, joka tutki sitä. Hän aloitti siis, ne tutki semmoisessa instituutissa kuin SRI, joka on Stanford University Institute. Yeah. Niin siellä ne alkoi tutkia kaukonäköä. Ja se oli ensimmäinen, mistä mä niin kuin törmäsin Hal Puthoffiin. Mä oon törmännyt UFO-tutkimuksessa häneen ja muun muassa tässä ormeyhteydessä, joka on siis itse asiassa tämmöinen eksottinen aine, joka liittyy niin sanottu osa alien technologya. Ja hän tuli joka paikassa esiin, kun mä yhtäkkiä tajusin, että hetkinen, palataan siihen Jeffiin. Silloin kun me tavattiin Jeffin kanssa, niin Jeff kertoi omasta elämästä, että hän oli adoptoitu ja sitten etsi biologisen äitinsä, joka asui Houstonissa, Texasissa. Ja hän oli naimisissa Hal-nimisen kaverin kanssa, joka oli hullu tiedemies. Sitten mä mietin hetkinen. Ja sitten mä rupesin muistamaan, mitä Jeff kertoi siitä, mitä tämä Hal oli kertonut, ihan uskomattomia UFO-juttuja muun muassa. Ja hän oli nimenomaan työskennellyt, ja tämä SRI, josta mä kerroin, siis tämä Stanfordin juttu, niin eihän se ollut niinku yliopistojuttu ollenkaan, vaan se oli tiedusteluyhteisön ja liittyykö siihen muuten kirja ja elokuva nimeltä Vuohia tuijottavat miehet? Joo, liittyy, kyllä. Se liittyy hyvin oleellisesti siihen. Ne,
ne teki tiedusteluyhteisölle armeijalle tutkimuksia, se oli niiden asiakas. Niin se oli vaan niin tämmöinen peitefirma tavallaan. Ja nyt yhtäkkiä niin tämä Hal onkin sitten tämä meidän Jeffimme isäpuoli. Ja, sitten mä kysyin Jeffiltä, että onko se tämä, ja se ilmeni, että se on hän. Mä kysyin, että minulla olisi miljoona kysymystä. Mä halusin kysyä tuolta Haliltä vaikka mitä. Sitten Jeff oli niin kuin, kysynyt häneltä, että voiko tämmöinen suomalainen kaveri sulta sulle esittää kysymyksiä. Ja mä sain hänen e-mail-osoitteensa luvan kysyä. Ja sitten mulle joku ääni sanoi päässä, että älä tee sitä. Ja mä en tiedä miksi. Joku semmoinen, se oli niin kuin varoitus, että älä tee sitä, ja se jäi tekemättä. Kyllä, kyllä. No tämä tarina jatkui sitten vielä, siinä on aika surullinenkin loppu, mutta se, että sitä ennen, joo, tämä unohtui vielä kertoa, että miten nämä kaikki vielä liittyy yhteen. Mä kerroin tälle Jeffille, sitten vuonna 2009, muistan, kun me oltiin käymässä siellä, niin mä kerroin, että voit sä kuvitella, että tämmöinen aine, niin kuin, mistä loppujen siihen aikaan varsinkaan niin kuin kovin moni tiennyt edes, ja mä oon jostain syystä ollut siihen intohimoisen innostunut, niin sitten mä yhtäkkiä niin kuin tunnenkin tai tiedän niin kuin kaksi tiedemistä, jotka on tutkinut sitä. Niitä ei ole nimittäin monta, jotka sitä on tutkinut. Tämä Matti ja sitten Hal. Ja sitten Jeff sanoi mulle, että eikä tuossa ole kaikki. Sehän sanoi, että tiedätkö me kuka on David Hudson. Mä tiesin tietenkin, että David Hudson on se, joka löysi tämän valkokultajauheen. Niin sitten Jeff sanoi, että joo, että David oli hänen ystävänsä. Ja he perusti yhtiön, jonka piti ruveta tuottamaan tätä valkokultajauhetta, siis eksoottista materiaa, kunnes viranomaiset pysäytti sen ja esti heitä tekemästä. Mikä siinä oli syy? No voit kuvitella, se aine ensinnäkin on, siis se on suprajohtava huoneenlämpötilassa, se on antigravitatiivinen ja se saa materiaan siirtymään toiseen ulottuvuuteen. Kyllä, kyllä. Se on niin sanotusti alien technology. Ja. No tähän päivään mennessä kukaan ei ole tuonut esille sitä, mutta kun mä oon jatkanut näitä tutkimuksia, niin itse asiassa David Hudsonin tarina on saanut tosi paljon katsottaa, ei häneltä itseltään, vaan mä oon löytänyt sellaisia tieteellisiä materiaaleja, jotka niin kuin osoittaa, että siinä on toden perää todellakin. Mutta miten on, voi olla, että sitten tämä Jeff oli jo alun perin sisällä siinä. Niin. Ja hän ei ollut edes tavannut Häliä vielä, joka sit, niinku, tutki sitä asiaa. Kyllä, kyllä. Et me kaikki niinku, tavallaan liityttiin siihen asiaan toisista me tietämättä. Ja puhutaan mistään niinku, muoti-ilmiöstä. Kyllä, kyllä. No, tämä tarina päättyi silleen kurjasti. Mä oon monta kertaa miettinyt, että pitäisikö tätä edes koskaan kertoakaan. Ja miten tämmöinenkin voi sattua liittymään kaikkeen. Niin. Hälin poika Kevin, joka oli siis Jeffin velipuoli, niin hän oli maailman johtava vapaa 9-11 tutkija. Niin kuin isänsä, niin erittäin teräväpäinen kaveri. Ja hän oli aina katkera isälle, koska isä oli työskennellyt tiedustelupalvelujen armeijalle, että se isän täytyy tietää jotain tästä. Ja isä ei koskaan suostunut edes keskustelemaan koko asiasta. Ja sit vaan niin kuin Jeff kerran kertoi mulle, että Kevin oli Texasissa teatterissa ammuskellut, siis pasifisti, totuuden etsijä, täysin ristiriidassa kaiken kanssa. Ja hänet oli suljettu mielisairaalaan ja nykyisin hän on vihannes. Kyllä, kyllä. Ja Hälistä tuli vakaumuksellinen katolinen, joka ei enää tee muuta kuin käy messussa. Että mitä sitten tapahtui ja mitä siellä taustalla, en tiedä, mutta Se on katsojien arvioitavaksi. Niin, en mä tiedä. Siis ei mulla ole siellä vastaus muuta kuin, että mua ahdistaa, kun mä ajattelen sitä. Totta kai. Sä mainitsit myös, että sinä ja vaimonne osaatte lukea toisten ajatuksia. Joo, se on siis, monet sanoo sitä, että sitä tapahtuu, mutta se tapahtuu niin konkreettisella tasolla ja niin monta kertaa ja päivittäin, että se niin kuin, meitä alkaa naurattaa. Monta kertaa ei tarvitse sanoa toiselle, kun mä tiedän, siis me sovitaan ihan käytännön asioista, niin just kun mä ehdotan jotain,
niin hän jo tietää sen. Yeah. Ja tätä tapahtuu, mutta isommissakin asioissa, että emme pystytä valehtelemaan, siis se on täysin mahdotonta. Siis se ei toimi. No, oletko sinä löytänyt siihen selityksen, että mistä tämä... Ei, mä uskon aidosti telepäteen. Mulla on myöskin sellaisia kokemuksia, että on ehkä jännin kokemus oli sellainen, oli tämmöisen liivijengiläisen kanssa. Yeah. Että mä olin pullonpalautus jonossa. Ja siinä jonossa ei ollut ketään muut kuin liivijengiläinen, jolloin jonkun bileiden jälkeen teollisuus säkeittää pulloja. Ja sitten mulla oli yksi kassi niin kuin palautettavia pulloja. Ja mä ajattelin, että ei mulla ole kiire mihinkään. Mä istuin siihen viereen ja rupesin niin sanotusti meditoimaan, miettimään omia asioitani. Yhtäkkiä se liivijengiläinen, mä tajusin, kun sen mielessä muuttui joku. Yeah. Ja hän yhtäkkiä sanoi mulle ystävällisesti, että kun sulla on noin vähän, niin palata tässä välissä. Ja sitten me vaihdettiin muutama ystävällinen sana ja poistui. Ja totta kai joku skeptikko voi sanoa, että se on joku järkevä selitys. Yeah. Mutta kun me molemmat aistittiin se, että mä en ajatellut sitä, että mulla on kiire, enkä mä ajatellut sitä, että mikä idiotti toi on. Vaan mä ajattelin ihan niin kuin positiivisesti hänestä, että siellä nyt on vähän paljon pulloja. Niin hän koki sen. Ja. Ja hänen käytöksensä muuttui, niin kuin, vaikka me puhuttiin, niin se muuttui. Kyllä, niin kuin, kyllä. Ihan siis mielessä sen tajusi, että jotain tapahtui. Et kyllä, siis mä uskon ehdottomasti telepatiaan. Kysymys on siitä, että jos et sä halua uskoa, niin et sä koskaan koekaan sitä. Että. Kyllä, kyllä. Mutta jos haluat, niin sitten rupeat näkemään sitä ja kokee enemmän. Sä mainitsit sana skeptikko tuossa, että mitä sä ajattelet, kun skeptikot katsoo tämän ohjelman, niin mitä he tuumaan? No ei, mulla on siis koskaan ollut mitään tarvetta käännyttää ketään. Et kyllä me kaikkiahan tässä maailmassa tarvitaan. Et, siis mä oon itsekin skeptikko. Siis siis perusfilosofia on se, että mä en usko mihinkään, mutta mä en myöskään epäile mitään. Et kun antaa asioiden olla, niin se totuus valkenee. Mutta jos sä uskot tai et usko, niin se voi jää yhtä hyvin pielessä. Et se on parempi antaa asioiden avautua niin kuin ajan kanssa. Että. Kyllä, kyllä. Sulle ei ole niin sanotusti todistamisen taakkaa. Ei, eikä kykyäkään. ei, siis mahdoton todistaa monia asioita. Mutta se, että sä voit itse päästä lähelle sitä totuutta silleen, että sulle rupeaa tulee sitä tietoa ihan niin kuin itsestään. Että se yhtäkkiä rupeaa niin kuin saamaan eri kanavista ihan kuin sattumalta sun kysymyksiin vastauksia, niin kyllä sä itse sen tiedät, mutta millä sä selität muille sitä, että nämä oli mulle tarkoitettuja ja että nämä kaikki on totta. Varmaan ajattelet, että sattumaa ei ole. Ei ole, ei missään nimessä ei ole. Että kaikki on, joku on punonnut tämmöisen käsikirjoituksen. Joo, siis mä ehdottomasti uskon siihen, että me ollaan käsikirjoitettu meidän oma elämä ja käsikirjoitettu yhdessä, että ne ihmiset, joiden kanssa elämämme vaiheessa törmätään, jotka on niin kuin tärkeissä rooleissa, ystävät ja viholliset. Kyllä, kyllä. Niin kaikki nämä on yhdessä suunniteltu. Mutta se ei sitä tarkoita, että meillä on vapaa tahtoa. Et kyllä niin kuin tulevaisuuden vaihtoehdot on olemassa. Mun on kaikki olemassa yhtä aikaa. Onko tämä se, mistä puhut, voiko sitä sanoa, että se on sielun suunnitelma? Joo, sillä mä kutsun sielujen jengiksi sitä porukkaa, joka tulee yhdessä tänne. Toiset sanoo sitä sieluperheeksi. No ehkä niin, mutta kyllä. No niin, Alexander, me ollaan tässä käyty jo monta tarinaa läpi. Onko sulla jäljellä vielä muuta yhtä mielenkiintoisia tarinoita, jotka haluat tänään kertoa? Mä oon lyhennellyt näitä tarinoita. Silleen vaikea tuntia saada mahtumaan kaikkea, mikä nyt sattuu tupsattaa päähän. Mutta yksi semmoinen, puhuin tuossa kaukonäöstä, että sitä mä oon tutkinut ja siitä saanut itse asiassa aika paljonkin enemmän kuin mitä olisi voinut kuvitellakaan ja kokeillutkin itse ja kokeillut ystävien kanssa sitä. Mutta toinen semmoinen, mikä liittyy siihen, mikä on ollut lähellä sydäntä, on sitten regressiohypnoosi, joka sekin liittyy tietoisuuteen. Et kysehän on niinku siitä, että se ei ole enää niinku mitään materiaalista, sulle ei niinku mikään signaali ei kuule mihinkään, vaan sun tietoisuus katsoo niitä asioita niinku tämän materiaalisen maailman ulkopuolella. Ja sitä mä menin kokeilemaan sitten kerran, ja se kokemus oli semmoinen, että
Että mä olin niin kuin semmoisessa, mä en ollut täysin hypnoosissa, mä en ollut niin sanottu somnambulisti, joka ei muista mitään niistä sessioista, vaan mulla oli koko ajan tietoisuus siitä, että mitä multa kysyttiin. Mutta kaikki vastaukset, mitä multa tuli, niin ne tuli vähän niin kuin itsestään. Ja mä näin koko ajan niin kuin mielessäni kuvia, tapahtumia. Ja sitten mulla on koko ajan semmoinen niin kuin ihmeellinen tunne, että mä en näe vasemmalle mitään. Ja jälkeenpäin sitä hypnotisoija kertoo, että se johtuu siitä, että mä näen vaan eteenpäin, mä en näe mennä sitten ollenkaan. Ja sitten yhtäkkiä mä olin avaruudessa. Ja mä kattelin maapalloa ja taaskin oikealle. Siis kyllä mä näin koko maapallon, mä yritin katsoa vasemmalle, mutta siellä ei mitään, että se on koko ajan oikealla vaan. Ja sitten mä näin yhtäkkiä, että mä olen avaruusaluksessa. Ja se oli semmoinen niin kuin täysin steriilimetallinen. Et siinä ei ollut mitään saumoja missään, siinä oli semmoinen penkki niin kuin keskellä. Ihan niin kuin ruostumaton terästä, mutta ei kuitenkaan terästä. Ehkä enemmän niin kuin kiiltävä alumiini tai jotain, mutta ei tosiaan, ihan ihmeellinen ympäristö. Ja sitten mulla on vauva sylissä. Ja mulla alkaa valua valtoimenaan kyynelet silmistä. Ja sitten mä selitän, että mun tehtävä on suojella tätä lasta. Ja sitten samaan aikaan mä sanoin, että lapsen tehtävä on suojella mua. Ja siitä meni, mä en ole kertonut tätä tyttärelle, että saa nähnyt sitten, että näkeekö hän koskaan tätä, mutta sitten meni tasan vuosi, kun hän kertoi, että hän on raskaana. Kyllä, kyllä. Ja sitten syntyi poikalapsi, joka on siis hämmästyttävästi muistuttaa mua pienenä vauvana, siis ihan ulkonäköisesti. Mutta kun mä katson, mitä hän tekee, niin mä muistan oman ikään kuin, lapsuutesi erittäin pienenä. Ja miten hän ajattelee, niin mä koen, että me koetaan ihan samalla tavalla, mitä mä koin pienenä, hän kokee. Niin kuin, kyllä, kyllä. Että joku yhteys, erityinen yhteys siinä on. Että. Eli sä näit siinä regressioterapiassa syntyvän lapsen lapsesi vuotta etukäteen? Niin, näin. Tämä oli mun kokemus. Joo. En voi kenellekään sitä todistaa. Eikä sulla ole sitä todistamista taakkaan. Eikä ole, joo, mutta se oli ihan häkellyttävä kokemus. No, aivan varmasti. No miten sitten, kun hän syntyi ja sen näit, niin oliko se yhtä häkellyttävä kokemus? No se oli siis hellyttävä, liikuttava kokemus, että en mä siinä ajatellut sitä. Itse asiassa mä tajusin sen vasta, koska silloin kun mä näin sen, niin eihän mä silloin ajatellut, että tämä on joku ennen uni jostain, kyllä, tai ennen näky jostain. Se vasta jälkikäteen niin kuin yhdistin nämä asiat. Et sehän on vaan mun mielessä se käsitys, mutta itse mä olin siitä täysin vakuuttunut. Että sehän riittää, että itse tietää. Niin, ei. Eihän kukaan muukaan tiedä. Sitten jos aivan sanoit, että sä et usko mihinkään, niin uskotko sä edes omaa olemassaolosta? No oikeastaan en. Mä en usko myöskään sun olemassaoloon, enkä mihinkään muuhunkaan tähän. Täällä on semmoinen tausta, että kun mä aikanaan opiskelin Otaniemessä, niin sitten mä en ollut koulussa eikä myöskään siellä ollut kauhean innokas kuuntelija. Että mä istuin fysiikan luennolla ja kaikilla niillä vähäisillä luennolla, mitä ensimmäisen syksyn aikana jaksoin käydä myöhemmin en kertaakaan, niin mä kirjoittelin aina kaikki juttuja. Sitten oli tosiaan niin moderni fysiikan luentoja ja sieltä mä sitten poimin vaan niin kuin juttuja. Ja nyt jälkikäteen mä oon lukenut sen, niin mä oon selkeästi siinä kirjoittanut, että onkohan aikaa olemassa ollenkaan. Ja siitä se alkoi, siitä on todella kauan. Ja sitten mä muistan, kerran oltiin poikien, siis kavereiden kanssa saunassa, ja mä ajattelin, että pitää jotenkin provosoida keskustelua. Ja sitten mä esitin täysin vakuuttunut, että aikaa ei ole olemassa. Nyt se ei kuulosta niin ihmisille, mutta 80-luvulla se oli niin ikään kuin vieras ajatus, kun rationalismi oli vielä niin kuin voimissa. Tai ainakin länsimaissa. Niin, ehkä näin. Länsimaissa jo. Niin, idän viisauksessahan se on tiedetty. On, kyllä. Ja myöskin siis kaikkihan suuret fyysikot Einsteinista lähtien on ollut sitä mieltä, että aikaa ei ole olemassa. Mutta mun kaverit niin piti mua hulluna. Että ne räjähti naurun, että siitä ei tullut mitään siitä keskustelusta. Ja yleensä niin kuin se vasta-argumentti on se, että eikö niin kuin ole olemassa vielä päivä ja
ja kesä ja syksy ja eikö kaikki niin kuin muutu ja eikö ihminen kuole ja elä ja kuole. Ja, siis, sehän on niin kuin se rationaalinen ajatus, että pakkoa sen olla olemassa. No siitä lähti niin kuin sitten kehitys tavallaan eteenpäin, että mä rupesin oikeastaan tutkimaan sitä aikaa, että hankin kaiken mahdollisen materiaalin ja ostin siihen aikaan, ei ollut internettiä vielä, niin sitten piti kaivaa sitten kirjallisuutta ja siitä on kertynyt, mutta sitten mä rupesin niin oikeasti miettimään, että hetkinen, että eihän se ole vaan kysymys, ei ole vaan ajasta, vaan että entä jos tämä kaikki muukin on vaan illuusiota. Ja siitä on sitten oikeastaan niin kuin täysin vakuuttunut siitä, että tämä todellisuus, mitä me kuvitellaan fyysiseksi todellisuudeksi, niin se on oikeasti vain illuusiota. Että se todellinen todellisuus on siellä tietoisuudessa. Ja tästä mä oon pitänyt muutaman esitelmän ja tarkoitus on kirjoittaa mun blogille siitä sitten kattava selitys, että se on lyhyesti on vaikea selittää, mistä kaikesta on kysymys, mutta siihen on niin kuin monta, voi sanoa, että monta lähestymistapaa, miten se voi sekä matemaattisesti että käytännön esimerkkien kautta niin kuin avata sitä, että se on itse asiassa erittäin todennäköistä, että kaikki on vain ilmoista. Mites, kun tuossa aiemmin puhuit noista ufoista ja siitä teknologiasta, niin jotkut on sanonut, että niitä ei sido aika eikä paikka. Mm. Voitko vähän avata, että mikä sun oma näkemys on? Joo, siis nyt tämä liittyy tähän aikaisemmin mainitsemani Hal Puthoffiin. Hän kirjoitti semmoisen tieteellisen artikkelin, joka on itse asiassa kirjoittanut pari kolmekin aiheesta. Ja hän kutsui sitä kvanttikuplaksi, mikä tarkoittaa sitä itse asiassa, että sulla on niin kuin rajattu aika-avaruus, jonka sisällä se avaruusalus on. Ja sitten se taivutat sitä aika-avaruutta sen, niin kuin sen kuplan edessä ja takana, jolloin tavallaan äärettömällä nopeudella voi siirtyä aika-avaruudessa, koska se aika siirtyy ikään kuin mukana. Siitä seuraa mielenkiintoinen kysymys, että millä sitä aikaa taivutetaan? Siihen tarvitaan eksotista ainetta. Kyllä. Josta oli myöskin puhetta. Että on niinku, näähän on niinku science fiction juttuja, mutta ne ei olekaan niin fiction kuin sitä kuvittelee. Ja niitä tutkitaan. Et se on mielenkiintoista, että esimerkiksi Yhdysvaltain ilmavoimat on tutkinut pitkään. Mutta monet niistä asioista on semmoisia, mitä ei voi niinku, ei niitä haluta tietenkään paljastaa. Ensinnäkin se, että ei haluta kilpailijoille niitä, mutta toisaalta myöskin mitä paremmin ne on salattu, niin sitä enemmän niistä on hyötyä niitä haltijoille. Että näinhän se monen asian kohdalla on. Että. Kyllä. Mites tässä, tämä meille käytetty aika rupeaa tässä pikkuhiljaa loppumaan, niin olisiko joku erityinen viesti, jonka sä haluat sanoa katsojille? Niin, että lukekaa mun kirjoja. Että se on nyt pitäisi ihan muutaman viikon sisällä tulla ensimmäinen ulos ja sitten kaksi seuraavaa osaa on valmiit, mä vielä vähän parantelen niitä, mutta kesän aikana mä yritän saada kaikki kolme ulos. Kiitos Aleksanteri, tämä oli tällainen hauska keskustelu ja varmaan herättää keskustelua myös sitten, kun tämä ohjelma tulee ulos. Joo.